Seuraavaksi harjoitellaan nilkkapotkua. Ja osumakohta, jolla pyrit osumaan palloa, löytyy tuosta nilkasta. Hyökkää kohti palloa diagonaalisessa kulmassa ja aseta tukijalka hieman kauemmaksi pallosta sivuttaissuunnassa kuin esimerkiksi sisäsyrjäpotkussa. Ota kosketus itsestäsi poispäin diagonaalisessa kulmassa. Sen jälkeen hyökkää palloa kohti ja viimeistele nilkkapotkulla. Ja hyökkää palloa kohti ja jatka liikettä pallon läpi. Näin, hyvä.